Täällä on viidennessä Mooseksen kirjassa, siellä Mooses antoi uuden lain uudelle sukupolvelle, tai oikeastaan se oli sama laki, mutta vähän tarkennettu vaan, mutta uudelle sukupolvelle, ja täällä hän puhuu juuri hyvin paljon siunauksen ja kirouksen merkityksestä ja siitä, kuinka lähellä ne on ihmistä. Se on ihan valinnan päässä, joka päiväisen valinnan päässä. Me voidaan valita siunausta, me voidaan valita kirous omaan elämäämme vaikuttamaan ainakin jossain määrin. Täällä Mooses sanoo vähän ennen kuolemaansa tälle uudelle sukupolvelle näin, että katso, minä asetan tänä päivänä teidän eteenne siunauksen ja kirouksen. Siunauksen, jos te tottelette Herran teidän Jumalanne käskyjä, jotka minä tänä päivänä teille annan. Mutta kirouksen, jos te ette tottele Herran teidän Jumalanne käskyjä, vaan poikkeatte siltä tieltä, jota minä tänä päivänä käsken teidän vaeltaa, ja seuraatte muita jumalia, joita te ette tunne. Tämä oli jopa niin tärkeä laki, että Herra sanoi näin, että kun pääsette siihen maahan, siihen luvattuun maahan, niin sitten pitää mennä kahden vuoren luo, Garissimin ja Ebalin vuoren luo, ja toisesta vuoresta, Garissimin vuoresta piti tehdä siunauksen paikka, ja Ebalin vuoresta kirouksen paikka. Ja tässä me nähdään, ystävät, se, että vuori, sehän kuvaa voimaa. Vuori kuvaa myös jotain sellaista, mihin kiivetään, mihin on ensin joutuu näkemään vaivaa, että pääsee vuoren huipulle. Eli molemmat, sekä siunaus että kirous, on tietynlaisen prosessin, kasvuprosessin seurausta. Ja sen takia lähdetään kaivautumaan pikkusen tähän asiaan, mennään vähän eteenpäin. Jumala asetti Adamille ja Eevalle, ensimmäiselle ihmispariskunnalle, tämän siunauksen ja kirouksen heti ihan sinne Edenin paratiisin ytimeen. Siellä oli jo ihan ensimmäinen, kun Jumala antoi ihmiselle ensimmäisen lain käskyn. Ensimmäisen lain käskyn. Hän sanoo näin, että Herra Jumala käski ihmistä sanoen, syö vapaasti kaikista muista paratiisin puista. Tiedättekö, yksi hebrealainen käännös sanoo tässä kohtaa näin, että syö vapaasti kaikista paratiisin puista. Siinä ei ole ollenkaan sanaa muista. Eli tämä on niin kuin mielenkiintoinen sen takia, koska se pistää ajattelemaan, onko hyvä ja pahan tiedon puu ollenkaan paratiisin puu, vaikka se oli paratiisissa. Syö vapaasti kaikista muista paratiisin puista, mutta hyvän ja pahan tiedon puusta älä syö, sillä sinä päivänä, jona sinä siitä syöt, pitää sinun kuolemalla kuoleman. Hebrean kielellä tuossa kohtaa sanotaan muth, kuolla. Eli pitää siis hengellisesti kuolla ja pitää fyysisesti kuolla. Siitä tulee kaksinkertainen kuolema, jos syö hyvän ja pahan tiedon puusta. Ja Jumala pisti tämän nimenomaan Edenin ihan keskiöön. Se oli siellä ihan asian ydin. Ja mä oon yhä uudelleen ja uudelleen myös saarnoissa ja myöskin omassa Raamatun tutkimissa palannut tähän asiaan. Ystävät, me voidaan uskon elämässä tutkia asioita. Me voidaan tutkia monenlaisia kehällisiä asioita. Kaivautua Raamatun historiaan ja tutkia juutalaisuutta ja juutalaisten lakeja ja koskeeko ne meitä. Ja mennä kaikkiin kehällisiin asioihin, mutta tämä on asian ydin. Tämä on ihan asian ydin, elämän puu ja tiedon puu. Elämän puu on Jeesus Kristus ja tiedon puun huippu on kuka? Lucifer eli saatana. Hänellä on kaikki tieto, mutta ei rakkautta ja se teki hänestä äärimmäisen pahan. Hän kuolemalla kuoli ja kaikki, jotka häntä seuraavat, kuolemalla kuolevat. Eli tässä me nähdään, että Jumalan sana osoittaa meille sen, että kirous aina liittyy tottelemattomuuteen. Eli kirous, maailman ihmisille kirous, kaikki ajattelee, että kirous on sitä, kun suomalaisetkin nehän kiroilee hirveästi. Ja sitten jos mennään amerikkalaisia kuuntelemaan, niin amerikkalaisilla on vielä pahempia kirosanoja. Nimittäin kun amerikkalaiset kiroilee, suomalaiset kun kiroilee, ne käyttää alapää viitteitä. Mutta kun amerikkalaiset kiroilee, niin ne kiroaa Jumalaa.
Ja se on mun aina kun kuuntelee sitä, niin siellä se on niin törkeän kuulosta, kun vaan joku voi olla. Mutta tänään te tuutte huomaamaan, kun me mennään eteenpäin, että ei meidän tarvitse käyttää kirosanoja, kun me kiroillaan. Me voidaan niin monella tavalla välittää kirous omassa elämässämme eteenpäin ja saada paha aikaan, koska kirous tuo aina kuoleman. Ja sen takia meidät on kutsuttu siunaamaan, koska siunaus tuo aina elämän. Siunaus välittää elämää eteenpäin, mutta kirous kuoleman. Ja sitten on vielä, niin kuin mä äsken puhuin tuosta vuoresta, niin kirous aina voimistuu tai sitten siunaus voimistuu. Me elämässä me ei voida olla semmoisessa tilanteessa, että me oltaisiin jollain lailla tyhjiössä, vaan me valitaan joka päivä joko siunaus tai kirous. Ja se on kuin syntikuorma, joka kasvaa meidän elämässämme, taikka profetaalinen Jumalan siunauksen kuorma. Jompi kumpi. Ja sen takia on hirveän tärkeää. Ja mä oon huomannut, että tänä aikana etenkin me eletään, ystävät, sellaista aikaa, missä ihmiset kiroaa toisiaan. Ootteko pannut merkille? Oikein tosissaan. Jos et ole koskaan ollut sosiaalisessa mediassa, niin älä menekään, en minäkään mene sinne. Mutta siellä, jos missä, kirotaan ihmisiä oikein tosissaan. Se on oikein kirouskanava, todella. Viides Mooseksen kirja, vielä Mooses kirjoittaa näin 28.15. Mutta jos sinä et kuule Herra sinun Jumalasi ääntä, etkä tarkoin pidä kaikkia hänen käskyjensä säädöksiensä. Eikö se ole muuten merkillistä? Tämä on vaikea paikka suomalaisille. Kun suomalaiset sanoo näin, että hei, me ollaan syntisiä kuria, aina me vaan lankeilla, ja ei me voida näitä Jumalan lakeja toteuttaa. Jeesus voi, mutta me emme voi. Mutta silti Jumala sanoo meille, ei Mooses tässä puhu Jeesukselle, eikä Jumalalle, hän puhuu ihmisille. Ja hän sanoo, jos et kuule Herran sinun Jumalasi ääntä, etkä tarkoin pidä kaikkia hänen käskyjensä säädöksiä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, niin kaikki nämä kiroukset tulevat sinun päällesi ja saavuttavat sinut. Eli tässä me nähdään, että Jumala olettaa, että me tottelemme häntä. Ja miksi hän asettaa meille tällaisen ikään kuin vaatimuksen tai tällaisen kutsun ja toiveen ja käskyn, on siksi, että hänen henkensä asuu meissä. Ja koska hänen henkensä asuu meissä, niin me pystymme tottelemaan häntä kaikessa, jos me tottelemme henkeä, joka asuu meissä. Ootko samaa mieltä? Amen. Tuli yksi aamen. Ja muuta, että uskaltako sanoa. Eli ystävät, kysymys on ihan nimenomaan siitä, olemmeko me kuuliaisia Pyhälle Hengelle, joka voi vaikuttaa meissä kaiken. Kaiken minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kaiken sinä voit Kristuksessa, joka sinua vahvistaa. Uskotko tämän? Kaiken sinä voit. Siis kysymys on Jumalan armosta. Kysymys on Jumalan kyvyistä. Kysymys on hänestä koko aika ja meidän yhteistyöstämme hänen kanssaan. Siitä on nimenomaan kysymys. Eli ihminen ja suomalainen etenkin aina katsoo itteensä, en minä. Suomalainen on vähän niin kuin Mooses, joka iskee kätänsä tänne puseron sisään ja vetää pois. Ihan spitaalinen. No kyllä me lihassa ollaankin ihan spitaalisia, mutta Jumala sanoi Moosekselle uudestaan, pistä uudestaan se kädes sinne ja vedä uudestaan se pois ja sitten se oli jo ihan puhdas. Näin Jumala vie meitä ensin tutkimaan itseämme. Ihan spitaalinen, mutta sitten kun me tutkitaan itseämme uudestaan ja kaivaudutaan vähän syvemmälle, niin sieltä löytyykin se, mitä Jumalan henki saa aikaan meidän elämässämme. Ja silloin ei olekaan enää spitaalia, vaan silloin onkin jo ihan puhdas, kun näkee sen. Et kysymys onkin Jeesuksesta ja hänen vaikutuksestaan meidän elämässämme. Me ollaan pääsiäisviikon lopussa ja täällä me nähdään silloin, kun Matteus 27:24 Pilatus tuomitsee täällä Jeesuksen kuolemaan ja pesee kätensä pitkänä perjantaina ja sanoo, että viaton olen minä tämän miehen vereen, katsokaa itse eteen. Niin kaikki kansa vastasi ja sanoi, tulkoon hänen verensä meidän päällemme ja meidän lastemme päälle. Mitä mieltä olette?
Siunaako kansa itseensä tässä vai kiroaako kansa itsensä? He pyysivät kirousta. Mä olen samaa mieltä. He pyysivät kirousta. Eli he pyysivät nimenomaan sitä, että vaikka eräs pastori sanoi tässä, että hän sai sellaisen oivalluksen, monta vuotta sai sellaisen oivalluksen, että ei, Jeesuksen veri hän puhuu parempaa kuin Aapelin veri, että ei ne mitään kirousta pyytänyt, kun ne pyysi siunausta ylleen, ei pyytänyt. He pyysivät tietämättään todella, ymmärtämättään kirouksen ylle, koska Jeesuksen veri puhuu siunausta niille, jotka nöyrtyvät hänen edessään, mutta kirousta niille, jotka kapinoivat häntä vastaan. Ja me ollaan nähty, ystävät, kaikkien näiden vuosien aikana, että oikeasti kirous on ollut juutalaisen kansan yllä. Siihen asti, kunnes peiti otetaan heidän silmiensä ja kasvojensa edestä pois, ja he näkevät jälleen Kristuksen. Oltiin Israelissa ja mä olin turkkilaisen saunassa ja aloin keskustelemaan kahden miehen kanssa, joka istui siellä, ja ne oli lääkäreitä molemmat. Ja tietenkin mä aloin sitten kyselemään, että hei, kun te olette juutalaisia, olette lääkäreitä, uskotteko te Jeesukseen? Ja ne sanoi, ei me usko Jeesukseen, me olemme ateisteja. Mä kysyin, että miksi te olette ateisteja? Ja toinen sanoi, että mä olen ateisti sen tähden, että mä en voi uskoa, että Jumala on, koska Hitler tappoi 6 miljoonaa juutalaista. Se oli hänellä se kynnyskysymys. Se oli hänellä. Ja mä juttelin ja juttu oli hirveän kiinnostuneita. Ja mä puhuin sylkin niin paljon suuvaarossa siellä, vaan pystyi puhumaan heille evankeliumia. Oli hirveän kiinnostuneita. He eivät olleet sellaisia niin kuin suomalaiset, joka kuuntelee minuuttia ja sitten vaihtaa puheena, että tämä lähtee pois. Vaan he kuunteli ja kuunteli. Heille ei ollut nähtävästi kukaan puhunut koskaan evankeliumia. Se oli mielenkiintoinen tilanne. Okei. Okay. Nyt sitten kirouksen lähtökohta on siellä Edenissä, koska Adam ja Eeva ensin ja Adam sitten Eevan perässä, he olivat tottelemattomia sille ensimmäiselle lain käskylle, minkä Jumala oli antanut, ja he söivät tiedon puusta, jonka hedelmä oli paremman näköinen kuin elämänpuun hedelmä heidän silmissään. Se oli kauniimpi, se oli parempi ja se oli kiehtovampi. Eikö se ole merkillistä, että ihmiselle on kuolema ja kirous lähempänä kuin siunaus ja elämä? Ihmistä kiehtoo kapina, ihmistä kiehtoo kaikki se, mihin tulee kielto. Ihan pienestä pitäen jo. Jos vet lapselle sanoa, että älä koske tuo hellaa, että poppaa, niin totta kai se menee heti ensimmäisenä. Kun äiti sanoo, että ei saa, niin sehän tarkoittaa, että pitää mennä kokeilemaan. Ihminen on just tämmöinen. Minkä ihmeen takia? Minkä ihmeen takia kaikki pitää kantapään kautta kokea aina? Ja nyt kun he lankesivat täällä, niin Jumala sanoo sitten tuomion, hän kiroaa käärmeen. Ja joka on, hän tietenkin viittaa täällä saatanaan, ja sitten hän langettaa kirouksen vaimon raskauteen, ja sitten sen jälkeen hän kiroaa maan. Ja täällä hän sanoo näin, Adamille hän sanoi, koska kuulit vaimoasi ja söit puusta, josta minä kielsin sinua sanoen, älä syö siitä, niin kirottu olkoon maa sinun tähtesi, vaivaa nähden sinun pitää elättämän itseäsi siitä koko elinaikasi, orjan tappuroita ja ohdakkeita se on kasvaa sinulle, ja kedon ruohoja sinun on syötävä. Otsasi hiessä sinun pitää syömän leipäsi, kunnes tulet maaksi jälleen, sillä siitä sinä olet otettu, sillä maasta sinä olet, ja maaksi pitää sinun jälleen tulevan. Nyt me ollaan ihan asian ytimessä. Kun sä lähdet oikein miettimään, mitä mä sanon seuraavaksi, niin tää ei ole missään nimessä itsestäänselvyys. Nimittäin mä olen kuullut eräältäkin saarnaajalta, joka on ollut kymmeniä vuosia helluntaisaarnaaja, niin hän sanoi, että Jumala kirosi maan, ei hän kironnut ihmistä. Jumala kirosi maan, ja nyt se kirous tulee ihmiselle vain sielunvihollisen, eli käärmeen kautta. Mutta ihmistä ei kirottu. Nyt jos näin sanoo, niin mennään, tässä tulee jo ihan radikaali virhe, sellainen virhe, joka johtaa siihen, että koko Raamatun tulkinta menee ihan pieleen alusta loppuun. Nimittäin, mistä ihminen oli tehty? Maasta. Jos kerran Jumala kiroaa maan, niin eiköhän samalla kiroaa ihmisen, joka on maasta tehty.
Ootteko samaa mieltä? Ja, mutta kaikki ei ole. Tämä ei ole itsestäänselvyys. Ja sen takia mä haluan tuoda, nyt hebrean kielessä Adam, ihminen, tai punainen ihminen, koostuu sanoista Dam, eli veri, ja Adama, eli maa. Eli liha ja veri, 1 Kor 15:50, liha ja veri ei voi periä Jumalan valtakuntaa, koska se on kirottu. Se on kirouksen alainen, rappeutuman alainen, se rappeutuu, ihan niin kuin maa rappeutuu. Ja nyt sitten 1 Mooses 6.3 sanoo vielä näin, että ihminen on liha. Monet luulee, että liha tarkoittaa ruumista. Liha tarkoittaa Raamatussa enemmän kuin ruumista. Liha tarkoittaa koko synnin alaista ihmistä. Koko kolminaisuutta, henkeä, sielua ja ruumista. Ihminen on liha ja ihminen on kolminaisuus. Vaikka lääketiede tänä päivänä ei tunne mitään muuta kuin fyysisen ruumiin, ei tunne sielua, ei tunne henkeä, mutta Raamattu kertoo meille, että ihminen on henki, sielu ja ruumis. Ja minä uskon ja yleensä uskovat tämän. Se sielusana on poistettu 92 käännöksestä, 272 kohtaa, mistä se on poistettu. Aivan. Ja kysymys vielä, että jos sanot, että toi maa on kirottu niin kuin ihmiseen puolettiin Jumalan henki, niin oliko sekin kirottu, kun ihmisiä tuli sillä elävä olento, niin kirosko Jumala oman henkeensä, kun se puolettiin? Mennään kohta siihen ja otetaan keskustelu sen jälkeen, koska Ilpo kuvaa tämän, niin keskustellaan sen jälkeen ja keskustellaan sitten ihan. Pitäkää mielessä nuo kysymykset, kaikki kysymykset. Tuo oli hyvä kysymys ja voi olla, että vastaus tulee siihen nyt sitten puheen aikana jo. Mutta tämä on niinku erittäin tärkeä asia nytten, koska kun Jumala kiroaa maan, niin mitä siitä sitten seuraa? Nyt mennään vielä yhteen sanaan, ja se löytyy kreikan kielestä ja se on kosmos. Älkää rakastako maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Nyt tämä kosmos, kun sä tutkit tätä kosmos-sanaa, niin se kertoo meille tosi paljon. Nimittäin kosmos tarkoittaa maailmaa, eikä pelkästään tätä maata ja materiaa, vaan se tarkoittaa koko maailman kaikkeudessa olevaa materiaa. Ja tarkoittaa tätä maallista järjestystä, maallista hallitusta, koko ihmiskuntaa. Se tarkoittaa maallista rikkautta ja maallisia huvia. Eli itse asiassa Jumala sanoo, että jos joku lato tansseja rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Joo. Eli kysymys on maallisesta huvista kuitenkin, eikö ole? Eli jos mennään niin radikaalisti ja niin mustavalkoisesti lähestytään tätä, niin kuin Jumala haluaa, mä uskon, niin kuin me keskusteltiin teidän kanssa, kun me tultiin tänne ja ajettiin tänään, että Jumala haluaa tänä päivänä erityisesti erottaa uskovia maailmasta ja synnistä. Ja uskovat on heikkoja tänä päivänä hengellisesti siksi, koska ei ole eroa. Ei ole mitään eroa. Uskovat sulautuu joukkoon. Ja siellä vaan uikun kalat vedessä ja ei ole mitään eroa enää. Ja jos olisi selkeä ero, selkeät rajaviivat, selkeä sisäinen tietoisuus, hei, toi on syntiä, mä en osallisu tohon noin, ja pyhittäytyminen, erottautuminen, siitä tulee hengellinen voima. Siitä tulee hengellinen voima. Nyt sitten käärme, joka on kirottu. Jumala kirosi käärmeen ensimmäisenä. Jumalalla oli selkeä kirousjärjestys. Hän kirosi käärmeen ensimmäisenä, koska käärme oli langettanut Eevan. Sitten Jumala kirosi Eevan raskaudenvaivan, koska Eeva oli sitten ensimmäisenä langennut ja sitten Aadamin. Ja tämä oli se järjestys. Mutta me nähdään tässä Luukkaan evankeliumissa se, että nyt kirottu käärme, eli saatana, hallitsee kaikkea, mikä on kirouksen alla. Sillä on oikeus hallita kaikkea, mikä on kirouksen alaista. Ja sen takia Luukkaan evankeliumissa luvussa 4, kun tämä perkele ottaa Jeesuksen, joka on juuri täyttynyt pyhällä hengellä ja hän on ollut erämaassa ja perkele on kiusannut 40 päivää, niin perkele vie Jeesuksen korkealle vuorelle.
näyttää hänelle yhdessä tuokiossa kaikki maailman valtakunnat ja sanoo hänelle, sinulle minä annan kaiken tämän valtapiirin ja sen loiston, sillä minun haltuuni se on annettu ja minä annan sen kenelle tahdon. Me nähdään tässä, että minun haltuuni se on annettu. Eli Jumala loi Aadamin ja Eevan hallitsemaan ja vallitsemaan maata ja Edeniä, ennen kaikkea Edeniä ensin. Hän oli sitten sitä kautta pikkuhiljaa laajentanut heidän valtapiiriänsä. Mutta nyt kun he lankesi syntiin ja heidät ajettiin paratiista ulos ja synti alkoi hallitsemaan heitä, niin käärme hallitsee. He luovuttivat auktoriteetin sielun viholliselle. Ja nyt sielun vihollinen hallitsee kaikkea, mikä on kirouksen alaista. Eli sielun vihollinen hallitsee maallista järjestystä, maallista hallitusta. Antikristus pyrkii muuttamaan ajat ja lain, me tiedetään. Ja vihollinen hallitsee myöskin maailman kaikkeudessa olevia ilmatiloja, erilaisia planeettoja tuolla taivaasta avaruuksissa. Mehän tiedetään, että Efesolaiskirjeessä sanotaan tällä tavalla näin, että meillä ei ole taistelu verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia vastaan, valtoja vastaan, tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtioita vastaan, pahuuden henkiolentoja vastaan, taivaan avaruuksissa. Niin me nähdään, että se hallitsee kosmosta. Kaikkea sitä, mikä on kirottu, se hallitsee, koska se on itse kirottu. Ja sen takia, ystävät, kun Jumala uudesti synnyttää meidät ja tekee meistä siunauksen lähteitä, niin hän alkaa hallitsemaan meidän kautta, meidän seurakunnan kautta sitten kaikkea sitä aluetta, jolla vihollinen alistetaan. Jeesus rikki polki käärmeen pään 2000 vuotta sitten, mutta se saa hallita Herran päivän loppuun asti, ja silloin tuhotaan kaikki antikristillinen. Herran päivänä tuhotaan kaikki antikristillinen tällä maan päällä. Ja Jumala on sallinut tämän käärmeen hallintavallan tietyn aikaa sen tähden, koska käärmeen kautta hän erottelee jyvät akanoista. Hän on pistänyt pahan palvelemaan hyvää, ja perkele on edelleenkin Kristuksen perkele, niin kuin Luther sanoi aikoinaan. Jeesus hallitsee kaikkea, mutta me emme vielä näe hänen hallintavaltaansa tässä tämän maan päällä missään muualla kuin siellä, missä uskovat ymmärtää oman asemansa Kristuksessa ja sen, että meidän ei tarvi enää alistua sielun vihollisen auktoriteetin alle, kuka on samaa mieltä. Sun ei tarvi nöyrtyä vihollisen painostuksen alle. No, meidän lihamme on kosmos. Tämä on sitä maailmaa, materiaa, tämä meidän lihamme, ja vihollinen pyrkii vihollisen läsnäolo. Tiedätkö se, että kun Jumala kirosti maan, ja Adam salli ja Eeva salli suuremman vaikutusalueen sielun viholliselle, niin se on sen vihollisen läsnäolo vanhentaa ihmistä nopeasti. Jotkut on sanonut niin, että ihminen, joka siirtyy noituuteen, saatanan palvontaan, vanhenee paljon nopeammin kuin normaalit ihmiset. Koska demoninen rappeutava vaikutus on tämmöisen ihmisen yllä niin suuri. No, eikö tämä sitten, meissä on elämänlähde. Meissä on elämänlähde. Ja Raamattukin todistaa, että Mooses 120-vuotiaana oli aika virkeä papparainen vielä, eikö ollut? Ja Joosua 110-vuotiaana kuoli, oli voimakas, taisteli 100-vuotiaana vielä. Miksi? Koska Jumala, elämän lähde, synnyttää meissä elämää. Nyt pitäisi jonkun tulla huutaa jo hallelujaa, uutinen, eikö vaan? Elikkä kirouksen alainen ruumis rappeutuu. Toinen korintolaiskirje puhuu meille tästä ja sanoo täällä 5:1. Sillä me tiedämme, että vaikka meidän maallinen majamme hajotetaankin maahan, meillä on asumus Jumalalta, ikuinen maja taivaissa, joka ei ole käsin tehty. Sen tähden me huokaammekin ikävöiden, että saisimme pukeutua taivaalliseen majaamme, sillä kun me kerran olemme siihen pukeutuneet, ei meitä enää havaita alastomiksi.
Eli alastomuus tuleekin siitä, että ihminen ei ole pukeutunut Kristukseen. Hän, joka on pukeutunut Kristukseen, ei ole alaston. Kaikki muut on alasti. Ja sillä me, jotka olemme tässä majassa, huokaamme raskautettuina, koska emme tahdo riisuutua vai pukeutua, että elämä nielisi sen, mikä on kuolevaista. Joka päivä me rappeudutaan, joka päivä meidän kehomme tuottaa vähän huonompaa ja huonompaa solukkoa, geenit rappeutuu, 30 jälkeen se alkaa ja siitä on vaan pelkkää alamäkeä. Mutta samalla Jumala on luonut meihin jotakin uutta. Me mennään siihen kohta tässä. Sen tähden me olemme aina turvallisella mielellä. Ja tiedämme, että niin kauan kuin me olemme kotona tässä ruumiissamme, me olemme poissa Herrasta. Mutta me olemme turvallisella mielellä ja haluaisimme mieluummin muuttaa pois ruumiista ja päästä kotiin Herran tykö. Eikö vaan? Elikkä ihminen on liha, mutta ruumis on vaan kolminaisuuden yksi osa. Tää sekoitetaan koko ajan keskenään. Monet puhuvat, että liha on tää ruumis. Ei ole. Liha on koko kolminaisuus. Pitäkää tätä mielessä, tää on tosi tärkeä pointti. Nimittäin lihan ja ruumiin ero on todella ihan konkreettinen. Toinen korintolaiskirje 4:10, kuunnelkaapa tarkkaan. Me kuljemme aina kantaen Jeesuksen kuolemaa ruumiissamme, että Jeesuksen elämäkin tulisi meidän ruumiissamme näkyviin. Nyt jae 11. Sillä me, jotka elämme, olemme alati annetut kuolemaan Jeesuksen tähden, että Jeesuksen elämäkin tulisi kuolevaisessa lihassamme näkyviin. Tässä puhutaan ensin ruumiista ja sitten lihasta. Eli kreikan kielellä ruumis on soma ja liha on sarks. Eli ne on eri asioita. Ja sen takia tämä täytyy käsittää ja pitää mielessä. Nyt kun Jumala on kironnut maan, niin myös maa ja taivas rappeutuu koko aika. Hebrealaiskirja kertoo meille tästä. Myöskin ne on, maakin on synnytystuskissa, siellä sanotaan roomalaiskirjeessä jossain. Ja sinä, Herra, olet alussa maan perustanut. Hebrealaiskirja 1:10. Ja taivaat ovat sinun kättesi tekoja. Ne katoavat, mutta sinä pysyt. Ne vanhenevat kaikki niin kuin vaate, ja niin kuin vaipan sinä ne käärit, niin kuin vaatteen, ja ne muuttuvat, mutta sinä olet sama, eivätkä sinun vuotesi lopu. Eli myöskin taivaat rappeutuu. Kuu, Mars, planeetat, tähdet, kaikki rappeutuu. Miksi? Koska ne on kirouksen alaisia. Kun Jumala luo uuden taivaan ja uuden maan, niin siellä ei enää mikään rappeudu. Siellä ei ole enää mitään tuhoavia voimia. Missä on sielun vihollinen, siellä on kaoottiset voimat paikalla. Ja siellä on tuhoavat voimat paikalla aina. Ja sen takia myöskin seurakunnan keskelle ei saisi päästää vihollisen vaikutusta, ei vähimmässäkään määrin, koska vähäinenkin hapatus hapattaa koko taikinan. Puhuu nimenomaan synnin vaikutuksesta ja vihollisen vaikutuksesta. Okei. Nyt kirouksen alainen sielu ajattelee, tuntee ja tahtoo väärin, koska siellä on synti vaikuttamassa. Ja sielussa on nimenomaan tahto, tunteet ja ymmärrys ja muisti. Kaikki tämä prosessointi on sielussa. Matteuksen evankeliumissa on kohta, jossa ensin Pietari kuulee oikein Pyhän Hengen äänen hengessä, mutta heti sen jälkeen hän ei enää toimikaan hengessä, koska Jeesus puhuu ja sanoo sellaisia sanoja hänelle ja muille opetuslapsille, että ne järkyttää Pietaria, ja Pietari siirtyy äkkiä pois hengestä lihallisuuteen. Ja kun Jeesus sanoo näin, että hänen pitää paljon kärsimän, hänet tapetaan, hän nousee kolmantena päivänä ylös, niin Pietari ottaa hänet erilleen, rupeaa nuhtelemaan häntä ja sanoo, Jumala varjelko Herra, älköön se sinulle tapahtuko.
Mutta Jeesus kääntyy ja sanoo Pietarille, mene pois minun edestäni saatana, sinä olet minulle pahennukseksi, sillä sinä et ajattele sitä, mikä on Jumala, vaan sitä, mikä on ihmisten. Ja tässä me nähdään yksi asia, tärkeä pointti. Ihminen ajattelee samalla lailla luonnostaan kuin saatana, ja saatana ajattelee samalla lailla kuin ihminen. Tämä on asian ydin. Monet menee jostain syystä vaan ohi ja sanoo, että ei Jeesus Pietarille puhunut, Jeesus puhuu saatanalle. Tässä sanotaan, että Jeesus sanoi Pietarille. Mä luen sen niin. Eli mene pois minun edestäni saatana. Jeesus tarkoittaa, että hei Pietari, sä ajattelet just samalla lailla kuin sielun vihollinen nyt tässä tilanteessa. Ihan samalla lailla. Eli luonnollinen sielu, kirouksenalainen sielu ajattelee ja toimii Jumalan sanan vastaisesti luonnostaan. Te ei pysty tekemään oikeita valintoja. Ihminen ei omalla järjellään pysty löytämään Jumalaa koskaan. Ja kun otetaan oikein viisaita miehiä, ja jotka tutkii siellä Jumalan sanaa, ja melkein kaikki viisaimmat miehet tässä maailmassa nykypäivänä on ateisteja. Monet on ateisteja, koska ihminen ei omalla järjellään löydä Jumalaa. Ja mitä enemmän ihminen pohtii, tutkii ihmisten kirjoituksia, sitä enemmän hän viettää aikaa tiedonpuun alla. Ja mitä enemmän hän viettää aikaa tiedonpuun alla, hän kuolemalla kuolee. Ja sen takia hän luonnostaan koko aika ajattelee ja tahtoo väärin. Nyt kun me tutkitaan, että missä on sielun asuinpaikka, niin 3. Mooseksen kirja 17.11 sanoo, että se on veressä. Liha ja veri eivät peri taivasten valtakuntaa. Ja sielun asuinpaikka on veressä. Eli sielu on kirouksen alaisessa, vaikka sielu ja henki tulee Jumalalta, eikä niissä ole syntiä sillä hetkellä, kun ne tulee pieneen lapseen. Ne tulee kuitenkin kirouksen alaiseen ympäristöön. Kirouksen alaiseen vereen. Ja siellä alkaa kirous vaikuttamaan ihmisessä kohdusta saakka. Ja mä oon kuullut, eräs lähetystyön tekijä kertoi tällä tavalla näin, että Afrikassa, niin ihan vastasyntyneet viedään poppamiehen luo, ja niihin panataan sitten esi-isien henkiä suojelemaan näitä pieniä lapsia ihan siellä vauvasta lähtien. Te ymmärrätte, että vauvoihinkin voi mennä pahoja henkiä. Sen tähden, koska vanhemmat sallii se. Mikä on tragedia, mikä on kauheeta. Mutta silti näin voi käydä. Ja sen takia kysymys on nimenomaan siitä, että ihmisen sielu ja ihmisen henki, joka tulee kirouksen alaiseen ruumiiseen jo äidin kohdusta saakka, niin ihmisen sielu alkaa täyttymään kirouksella. Vihollinen on aktiivinen, vihollinen on kaikkialla. No kuulin justiin sellaisen asian, ja mistä mä niin kuin en hämmästynyt, vaan mä järkytyin. Nimittäin mä kuulin, että eräs saarnaaja Suomessa sanoi, että pahoja henkiä on vaan Afrikassa ja ehkä Kiinassa tai jossain, mutta ei Euroopassa eikä Suomessa missään nimessä. Tämä oli helluntai-saarnaaja. Siis mulla ei ole mitään helluntai-saarnaajaa vastaan, ja mä oon itsekin helluntalainen, mutta mä vaan tuon tämän pointin, kuinka suurta pimeyttä on tällä alueella, ystävät. Vihollinen on kaikkialla. Koko maa on paha vallassa. Ei ole paikkaa, missä vihollinen ei olisi. Ja ystävät, ne alueet, missä ylistetään Jumalaa, missä ollaan kuuliaisia Jeesukselle, niin siellä se on demonivapaata aluetta. Se, missä Jumalan voima vaikuttaa, siellä ei vihollinen ole. Mutta kaikkialla muualla vihollinen vaikuttaa. Eli nyt me nähdään tässä näin, että roomalaiskirje 8.5 puhuu lihan mielestä. Puhuu lihallisesta ajatusmallista, eli lihan mielestä. Kun me katsotaan roomalaiskirje 8.5. Sillä niillä, jotka elävät lihan mukaan, ja te muistatte, että liha on kolminaisuus, liha on vanha syntinen ihminen, on lihan mieli. Mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli.
Nyt tämä mielisana kreikan kielellä on phroneo, joka tarkoittaa ajatustapaa, ajatusmallia, asennetta, ehkä motiiviakin. Ja ymmärrätte sen, että jos luonnollinen ihminen luonnostaan ajattelee Jumalan sanan vastaisesti, se on ihan luonnollista ajatella ja taistella Jumalaa vastaan, kapinoida Jumalaa vastaan. Tämä kaikki on ihmiselle luonnollista. Nyt kun me mennään tähän ensimmäiseen Mooseksen kirjaan, 2:7, vähän niin kuin veli äsken tässä kysymyksessä viittasi, täällä Jumala luo Aadamin. Silloin Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen, nesamah hebreaksi, nesamah elämän hengen, ja niin ihmisessä tuli elävä sielu. Ja nyt me nähdään tässä, että tämä elämän henki, jonka Jumala puhalsi ihmiseen, on yhtä ihmisen sielun kanssa. Se on yhtä. Eli tämä elämän henki, niin kuin Jobin kirjassa, saa aikaan sen, että se ylläpitää jokaisen sun sydämen lyöntis koko aika. Tämä elämän henki ylläpitää sun kehon toimintoja koko aika. Ateisteillakin. Niille, jotka kieltää ja sanoo, että ei Jumala ole, niin Jumala ylläpitää heidän sydämen lyöntisä. Eikö se olekin aika traagista? Jumala ylläpitää. Eli Jobin kirjassa, Job, täällä sanotaan näin. Jobin kirjassa 34.14, tämä on mielenkiintoinen kohta. Jos hän, eli siis Jumala, ajattelisi vain itseänsä ja palauttaisi luokseen henkensä ruah ja henkäyksensä nesamah, niin kaikki liha yhdessä menehtyisi ja ihminen tulisi tomuksi jälleen. Huomaatteko, Jumalan henki ja henkäys virtailee kaikissa ihmisissä. Kaikkein jumalattomimmissakin ihmisissä niin Jumalan henki ja henkäys on koko aika. Eli moni sanoo, että vain tämä elämän henki, mutta täällä sanotaan ruah. Sama ruah, Jumalan henki, vaikuttaa oman tunnon joka ihmisessä. Kaikilla ihmisillä on oma tunto siihen asti, kunnes ihminen paaduttaa sen täysin. Eikö olekin? Se on Jumalan hengen aikaansaannut. Paavali sanoo, kirjoittaa roomalaiskirjeessä, sen todistaa minulle minun oma tuntoni pyhässä hengessä. Pyhä henki tuo valon, pyhä henki valaisee ihmisen sielua ja henkeä niin, että ihminen luonnostaan tietää, mikä on oikein ja väärin. Mutta se tietoisuus on hyvin vajavaista, jos me ei tunneta Jumalan sanaa. Uskovan omatunto tarkentuu koko aika. Mitä enemmän luet Jumalan sanaa, sun omatuntos tarkentuu ja tulee herkemmäksi ja herkemmäksi. Ainakin pitäisi olla näin, eikö vaan? Ainakin pitäisi olla näin. Eli elämän henkäys on jokaisessa ihmisessä. Mä ajattelen näin, kun Jumala loi Aadamin maan tomusta. Hänellä on tässä nyt sitten Aadamin keho. Mutta ei siellä ole nestettä vielä. Ei siellä ole vielä verta. Kun Jumala puhalsi Aadamiin elämän henkäykseen, minä uskon, että sillä hetkellä häneen tuli neste, vesi. Ihminen on noin 78% vettä ja veri. Ja siellä veressä siihen tuli sielu. Koska veri on sielu. Veressä on sielu. Ja silloin vasta tuli se elämä. Ja nyt tämä elämän henkäys ylläpitää meidän elämäämme joka hetki. Okei. Nyt ihmisellä on myöskin siis ruumiin ja sielun lisäksi henki. Ja tämäkin on saastainen luonnollisella ihmisellä. Tämäkin on kuolleessa tilassa luonnollisella ihmisellä. Sen takia 2 Korinttilaiskirja 7.1 sanoo näin. Koska meillä siis on nämä lupaukset rakkaani, niin puhdistautukaamme kaikesta lihan ja hengen saastutuksesta saattaen pyhityksemme täydelliseksi Jumalan pelossa. Eikö? Myöskin henki on saastainen. Ja koska henki on saastainen, niin sanalaskujen kirjassa on mielenkiintoinen kohta täällä. Sanalaskujen kirja 26. Täällä sanotaan näin.
Vihamies teeskentelee huulillaan, mutta hautoo petosta sydämessään. Jos hän muuttaa suloiseksi äänensä, älä häntä usko, sillä 7 kauhistusta hänellä on sydämessä. Kuka tietää, mitä nämä kauhistukset on? Eikö ole sielun vihollisesta kysymys? 7 kauhistusta hänellä on sydämessä. Vihamielisyys kätkeytyy kavalasti, mutta seurakunnan kokouksessa sen pahuus paljastuu. Ja sen pitää paljastua. Ja kun Jeesus tuli paikalle, niin demonit ilmestyi heti. Ne alkoi siellä huutamaan kauhealla äänellä. Ja me tarvitaan tätä nyt tähän lopun aikaa, ystävät, enemmän kuin mitään muuta. Me tarvitaan Jumalan voiman niin suuresti paikalle, että pahat henget ilmaisee itseensä. Oletteko samaa mieltä? Amen. Tämä on erittäin tärkeä asia. Ja nyt sitten vielä yksi tärkeä pointti on ensimmäinen Johanneksen kirje, täällä 4:1. Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko, vaan koetelkaa henget, ovatko ne Jumalasta, sillä monta väärää profeettaa on lähtenyt maailmaan. Tässä ei puhuta pelkästään pahoista hengistä, vaan kun sä kohtaat lähimmäisen ja se lähimmäinen puhuu sulle, niin rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko. Ihmisen kautta, siis henki aistii hengen. Jeesus tunsi hengessänsä, mitä he mielessänsä ajattelivat. Eli hengellä sä pystyt aistimaan ilmapiiriä koko ajan, eikö niin? Rakkaani, älkää jokaista henkeä uskoko. Eli kun sä kohtaat lähimmäisen ja lähimmäinen alkaa puhumaan sulle, niin jos sä olet herkkä, niin aistia hetkinen, että tässä oli nyt jotain pielessä. Raamattu sanoo, että ei pidä, on paljon, ootteko huomannut, että uskovat on usein herkkäuskoisia. Uskovat on usein herkkäuskoisia. Meitä ei ole kutsuttu olemaan herkkäuskoisia. Meitä on kutsuttu uskomaan Jeesukseen, ja se ei ole mitään herkkäuskoisuutta. Se perustuu Jumalan sanaan ja Jumalan hengen vaikutukseen. Tästä te tunnette Jumalan hengen. Jokainen henki, joka tunnustaa Jeesuksen Kristukseksi lihan tulleeksi, on Jumalasta. Mä oon kuullut, että tästä opetetaan niin, että nyt sitten pitää mennä kysymään, että voitko suullasi tunnustaa, että Jeesus Kristus on Herra? Ei se niin mene. Vaan kysymys on siitä, että jos sä keskustelet lähimmäisen kanssa, niin lähimmäinen tunnustaa sanoillaan, hei, mä olen uskossa ja mä elän elämääni ja mun todistukseni on tämmönen, Jeesus on mahtavaa, mä haluan elää puhdasta ja pyhää elämää. Ja silloin se tunnustus on aito tunnustus. Ootko huomannut, että joidenkin uskovien kanssa on heti hengen yhteys, toisten uskovien kanssa ei ole hengen yhteyttä? Rakkaan jälkeen jokaista henkeä uskoko. Tästä on kysymys. Eli on kysymys hengen aistimisesta. Ja jos henki on saastainen, niin silloin herkkä, puhdas henki aistii saastaisen hengen. Koska sä heti haistit, hetkinen, jotain on pielessä, jotain on pielessä. Mä en tiedä mitä, mutta jotain on pielessä. On myös toistepäin. On myöskin uskovia, jotka elää synnissä, mutta aistii puhtaan uskovan hengen ja sanoo, jotain on pielessä, jotain on pielessä. Koska heidän saastainen henkensä reagoi siihen puhtaaseen ja sen demoni voima vaikutus hänen lihassaan reagoi siihen. Ihan samalla lailla toimii toistepäin. Mä tuon teille näitä ajatuksia pohdittavaksi nimenomaan tässä ja voidaan keskustella tästä eteenpäin. Ja nyt kun sä tiedät, maailman ihmiset menee yhteen. No mä rakastuin siihen, meillä oli semmoinen sama kemia. Kuka on kuullut tänne? Meillä oli sama kemia. Ne käyttää sanaa kemia. Kysymys on hengessä aistimisesta. Ihminen, joka elää synnissä, aistii jonkun toisen hengen ja aistii siellä hengessä asioita, että okei, toikin tykkää musta, mä tykkään hänestä ja mä aistin hengessä asioita ja me tullaan hyvin toimiin. Tämä on koko aika hengessä aistimista. Ihminen, joka on uskossa, alkaa tiedostaa näitä asioita. Ihminen, joka siirtyy uushengellisyyteen, okkultismiin, alkaa tiedostaa näitä asioita. Suomalainen, joka taas ei ole yhtään kiinnostunut välttämättä uskoasioista, niin hän voi olla, hän ei ymmärrä näistä asioista mitään. Hän vaan aistii jotakin, mutta hän ei ymmärrä mitään. Kysymys on siitä,
harjaantumisesta ja siinä kasvamisesta. Okei, otetaan vielä kirouksen jälkeen siunauspuoli. Jumala opetti mulle tuolla ilmestysmajan kautta tämän rakenteen ja hän opetti nimenomaan sen näin. Ja tämä on tosi tärkeä pointti. Te olette nähneet monet tämän aikaisemminkin ja mä kertaus on opintojen äiti. Koska tämä pimeä puoli jokaisessa ihmisessä puhuu kolminaisuuden synnistä. Jokainen ihminen on syntynyt tähän maailmaan kirouksen alle. Ja sen takia jokaisella ihmisellä on orjuuden henki. Ja tämän hengen kautta hän on orjuutettu sielunviollisen alle. Vai sielunviollisen auktoriteetin alle. Ja jokaisella luonnollisella ihmisellä on lihallinen ajatustapa, lihan mieli. Jokaisella luonnollisella ihmisellä on kirottu ruumis, rappeutuva ruumis. Ja yksikään ihminen ei pysty tästä vapautumaan, vaikka kuinka haluaisi. Ainoa tie vapauteen on uudesti syntyminen. Syntyä uudeksi luomukseksi Kristuksessa. Eikö vaan? Ja roomalaiskirje 6.1 kertoo, että me olemme kuolleet pois synnistä. Ja sitten siellä sanotaan vielä roomalaiskirje 6.7, että me olemme vanhurskautuneet pois synnistä. Mä en tiedä, mitä nämä raamatun jakeet tarkoittaa sun elämässäsi. Mutta mulle ne tarkoittaa sitä, että meihin on luotu jotain aivan uutta. Meihin on täytynyt luoda jotain aivan uutta, koska meissä on edelleen myös tämä vanha. Vai onko sinun ruumiisi jo lopettanut rappeutumisen? Mulla ei ole, valitettavasti. Edelleen rappeutuu. Miksi mä sanoin näin? Siksi, että jos mä olisin menestysteologi, niin mä sanoisin, että meissä on nyt vaan tämä uusi synnitön puoli. Meissä ei ole enää tätä pimeää puolta ollenkaan. Nyt, tai jos mä olisin kärsimysteologi, niin kuin suuri osa suomalaisista on, niin mä sanon, että meissä on vaan tämä pimeä puoli. Jumalan henki on tullut tänne meidän kirotun kolminaisuuden keskelle asumaan. Minussa ei ole mitään hyvää, mutta nyt pyhä henki täällä on se ainoa hyvä minussa. Näin monet ajattelee. Minä ajattelen, että meissä on molemmat puolet. Meissä on edelleen tämä kirottu puoli, joka kuuluu ristille. Ja meidän tulee tämän kiroutun puolen tähden, lihan tähden, ottaa ristimme joka päivä ja kantaa ristiä, jotta tämä liha pysyisi kuolleena. Mutta meissä on myöskin vanhurskas puoli, joka kelpaa Jumalalle koko ajan. Ja tämä on se ilouutinen. Mikä on ilouutinen? Se on, että me ollaan vaan syntisiä kuria. Mun mielestä se on suru sanoma se. Ei ole mitään ilosta. Se ei mitään ilosta siinä. Ilo on siinä, että meidät on vanhurskautettu ja me olemme saaneet uuden kuuliaisen sydämen. Roomalaiskirje 6.17 sanoo tämän ihan selvästi. Kuunnelkaapa, tämä on tosi tärkeä kohta. Mutta kiitos Jumalalle, että te... Käännyn naapurin puoleen ja sanoo, että tämä tarkoittaa sinua. Tämä tarkoittaa sinua nyt. Tämä tarkoittaa sinua just nyt. Ei sitä uunia, Ilpo. Ei sitä uunia. Ei. Ei, niin kuin. Mutta kiitos Jumalalle, että te, jotka ennen olitte synnin palvelijoita, nyt olette tulleet sydämestänne kuuliaisiksi sille opin muodolle, jonka johtoon te olette annetut. Uusi sydän. Mitä sydän tarkoittaa? Se tarkoittaa sielua ja henkeä. Uusi sydän, joka on täysin kuulijainen Jumalalle, mutta meissä on kuitenkin vielä tämä vanhakin, joka ei ole kuulijainen. Mutta sen takia sen pitää kuolla, koska se ei ole kuulijainen. Se pitää kuolla ristillä. Mutta ei tämän uuden pidä kuolla, se elää, koska se on kuulijainen. Kuolema kuuluu vaan kirouksenalaisille. Tämä vanha ihminen on kirouksenalle syntynyt. Mutta tämä uusi ihminen on syntynyt siunauksien alle. Se on täynnä elämää. Se on täynnä Kristusta. Ja sen takia meissä on molemmat puolet. Ja tämä on suurin tappelun aihe uskovien keskellä tänä päivänä Suomessa. Just tämä. Siellä tulee
suuria profeettoja netissä, jotka sanoo, me ollaan niin kurjia, me ollaan niin kurjia, meissä ei ole mitään hyvää. No sit tulee toinen puoli, meissä ei ole enää mitään pahaa, meissä ei ole enää mitään kirousta, me ollaan täysin synnittömiä. Ja molemmat on puolittain väärässä. Koska meissä on ne molemmat puolet. Ja sitä ei voi mitenkään ohittaa. Ei mitenkään ohittaa. Ystävät, oppi on silloin vain oikea ja totta, jos Raamatun jokainen jae sitä vahvistaa. Julistajan oppi ei saa olla ristiriidassa yhdenkään Raamatun jakeen kanssa. Ei saa olla. Muuten se on väärä. Se on hillelilläinen periaate Raamatun opetuksessa. Joo, ehdottomasti. Hän viittasi nimenomaan juutalaiseen oppiin. Kyllä. Okei. Nyt koska nyt mennään sellaiseen aiheeseen, joka saattaa nostaa niskakarvat pystyy jollakin kohdalla ja sitten saattaa saada myös aikaan sen, että alkaa niska vähän punottaa. Mutta siitä huolimatta mä haluan tuoda tämän tärkeän pointin, minkä mä olen löytänyt Raamatusta. Jos mä esitän teille kysymyksen tällä hetkellä, missä on sinun ylösnousemusruumiisi? Raamattu kertoo, että me saamme ylösnousemusruumiin, mutta missä se on? Onko se taivaallisessa pukukammiossa roikkumassa pukupussissa siellä odottamassa meitä? Vai onko se maan alla kuoleiden kohdalla atomeina siellä jossakin, miljardeina atomeina ja Jumala kokoaa ne atomit, niin kuin jotkut sanoo? Vai voisiko olla niin, että se on jo meissä näkymättömässä muodossa? Tässä on niitä vaihtoehtoja, ystävät. Ensimmäinen korintolaiskirje 15. Katso, minä sanon teille salaisuuden. Emme kaikki kuolemaan nuku, mutta kaikki me muutumme. Muutumme. Eli se kertoo siitä, että kun ihminen muuttuu, niin hänessä täytyy olla silloin jo jotain, eikö vaan? Mä väitän näin, esitän väittämään ja mä kohta perustamme sen tarkemmin, että meissä on uusi kolminaisuus, uusi hengellinen ihminen ja vanha lihallinen syntinen ihminen. Ja kun ylösotto tapahtuu, niin me muutumme, se hengellinen ihminen tulee esiin ja vanha lihallinen ihminen kuolee jää tänne. Täällä sanotaan näin. 1 Kor 15:44. Tämä luen jakeesta 42 asiayhteyden tähden. Niin on myös kuolleiden ylösnousemus. Kylvetään katoavaisuudessa, nousee katoamattomuudessa. Puhutaan nyt niin kuin siemenestä. Siemen, täällä on maanviljelijöitä, jotka osaa tämän asian paremmin kuin minä. Siemen kylvetään maan alle. Se siemen on kuin vanha ihminen, lihallinen ihminen. Se kylvetään maan alle, mullan alle ja se siemen kuolee siellä. Sieltä siemenen sisällä tulee uusi elämä, eikö vaan? Siemen alkaa juurtumaan ja sieltä tulee esiin uusi elämä. Se kuvaa ylösnousemusruumista. Se siemen, joka kylvätään sinne maan alle, se kuolee sinne, se kuvaa vanhaa ihmistä. Tästä on kysymys. Paavali vertaa tällaisen, antaa tällaisen vertauksen. Kylvetään alhaisuudessa, nousee kirkkaudessa. Kylvetään heikkoudessa, nousee voimassa. Kylvetään sielullinen ruumis, nousee hengellinen ruumis. Ja nyt tulee tärkeä pointti. Jos kerran on. Tämä on-sana on kesto preses muodossa, tarkoittaa, että on koko ajan, jatkuvasti, lakkaamatta, olemassa. Sielullinen ruumis, niin on myös koko ajan olemassa hengellinen ruumis. Ja tämän tähden mä väitän, että meissä on myöskin näkymättömissä meissä jo ylösnousemusruumis. Ja kun me lähdetään, se vaan muuttuu, se vaan tulee esiin sieltä. Ja voinko perustella tätä käytännössä? Voin. On paljon kuolemanrajoja kokemuksia, missä ihmiset on saanut sydänkohtauksen ja irtaantunut ruumiistaan. Ja jotkut on päässyt käymään taivaassa, jotkut on käynyt helvetissä, niin heillä on ollut henkiruumis. Heillä on ollut ihan ruumis, joka on kokenut, aistinut, näkenyt, nähnyt, syönyt, maistanut. Ihan samalla lailla kuin tämäkin. Aistit on ollut vaan paljon tarkemmat, huomattavasti tarkemmat. Yksi sokea sisar, joka oli ollut syntymästään saakka sokea,
kun hän sai, oliko hän leikkauksessa vai sairaskohtaus, hän irtaantui ruumiistaan, niin hän sanoi, että hän näki ensimmäistä kertaa elämässä. Eikä pelkästään eteenpäin, vaan näkökenttä oli 360 astetta. Hän näki joka puolelle yhtä aikaa. Tällainen on ylösnousemus ruumis. Varaudu tähän. Hän sanoi, että näkö on niin tarkka kuin kotkalla. Katsot eteenpäin, sä vaan näet ja näet ja näet. Ei ole mitään rajoituksia sille. Et tarvii silmälaseja. Vielä yksi tärkeä pointti. 1 Kor 3:12. Mä haluan tuoda tämän vielä esiin. Nimittäin Paavali puhuu täällä, että me olemme Jumalan työtovereita, Jumalan viljelysmaa, Jumalan rakennus. Tässä puhutaan meidän ruumiimme temppelistä, uudesta hengellisestä ruumiista. Sillä muuta perustusta ei voi kukaan panna, mikä pantu on, ja se on Jeesus Kristus, mutta rakensipa, jos joku rakentaa tälle perustukselle, rakensipa kullasta, hopeasta, jalokivistä, puusta, heinistä tai oljista, niin kunkin teko on tuleva näkyviin, sillä sen on saattava ilmi se päivä, joka tulessa ilmestyy, ja tuli on koetteleva, minkälainen kunkin teko on. Tuli polttaa pois sen, mikä Jumalan henki ei ole rakentanut. Tuli polttaa tämän lihallisen pois, lihallisen ihmisen pois, eikö vaan? Kaikki, mikä on tullut meistä, ihmisistä, tuli polttaa sen pois. Mutta kaikki, mikä Jumala on rakentanut, se kestää tulta, koska kulta ei pelkää tulta. Kuka muistaa, mistä Lucifer oli rakennettu ennen lankeamistaan? Tässä just sanottiin, että me voimme rakentaa kullasta, hopeasta, jalokivistä. Hesekielin kirja kertoo meille, mistä kun Jumala oli luonut virheettömän Luciferin. Edenin puutarhassa sinä olit. Peitteenäsi olivat kaikenlaiset kalliit kivet, karneolia, topaasia, jaspista, krysoliittia, onyksia, perylliä, safiiria, rubiinia ja smaragdia. Sinua rakennetaan Jumalan sanalla koko aika samaa materiaalia käyttäen. Me tulemme loistamaan kuin jalokivet. Eikö se ole mahtavaa? Ja ollaan niin rikkaita se perillä, että ei tarvitse koskaan tätä jalokiviä kanikonttoriin viedä. Ei koskaan. Jep. Okei. Nyt sinulla on myöskin ihan pari ajatusta vielä ja sitten pidetään tauko. Nyt sinulla on uudesti syntymän tähden uusi ruumis ja uusi sielu. Ja tämä uusi sielu sinussa ajattelee automaattisesti oikein silloin, kun sinun mielesi on Kristuksessa. Kuka on huomannut, että mieli voi olla välillä poiskin Kristuksesta? Olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Filippiläiskirja 2.5. Ja sitten vielä 1 Kor 2:16. Meillä on Kristuksen mieli. Eikö tämä tarkoita sitä, että meillä on Kristuksen sielu? Pysähdypä miettimään. Eikö mieli ole osa sielua? Onko? Kyllä. Kyllä on. Tähän ajatukseen muuten kompastuu heti monet. Meidän sielumme, uusi sielumme on yhtä Kristuksen sielun kanssa. Meillä on Kristuksen mieli. Uusi luomus. Täysin uusi luomus ja täysin yhtä Kristuksen kanssa. Tähän monet kompastuu. Jostain syystä ne ei löydä tätä totuutta. Te muistatte kaikki, mikä on suurin käsky laissa. Ja kun kuuntelet tarkkaan nyt tämän suurimman käskyn. Rakasta Herraa sinun Jumalaasi. Kaikesta sydämestäsi, kaikesta sielustasi, kaikesta mielestäsi. Tämä ei ole mahdollista, ellei ole Kristuksen mieli. Ei mitenkään ole mahdollista. Minä rakastan itseäni kaikesta sielustani, mielestäni ja voimastani, jos en mä ole uskossa. Ja lähimmäistäni, jos se hyödyttää minua. Niin, eikö niin? Niin, suurin piirtein näin. Mutta jos minä olen uusi luomus Kristuksessa ja minulla on Kristuksen mieli ja minulla on Kristuksen sielu, mä rakastan Kristusta kaikesta sydämestäni ja lähimmäistäni niin kuin itseäni.
Se on automaatio, kun sä oot uusi luomus. Joku voi sanoa, ei, tää ei toimi, tää. Se johtuu siitä, että uskovalla on lihanmieli niin voimakas vielä. Pitää vahvistaa hengenmieltä, ja mitä vahvempi on hengenmieli, sitä koko sydämisemmin sä rakastat koko aika lähimmäistä, Jumalaa lähimmäistä ja itseäsi myös. Me voimme rakastaa myös itseämme, kun me nähdään, että hei, mä olen Kristuksessa tosi rakastettava. Mutta itsessäni en todellakaan ole sitä. Ja meissä on molemmat puolet koko aika. Ja sen takia nyt tätä uutta puolta, uutta sielua, uutta mieltä, hengen mieltä pitää ruokkia Jumalan sanalla. Jos me vietetään paljon aikaa roskafilmien edessä, juoruamassa netissä tai jotain muuta, niin ei se vahvista hengen mieltä, vaan lihan mieltä. Ootteko samaa mieltä? Lihan mieli vahvistuu siellä. Ja silloin ihminen ei ajattele oikein. Silloin uskovakaan ei ajattele oikein. Mutta kun sä vietät paljon aikaa Jeesuksen kanssa, sä rakastat häntä kaikesta sydämestäsi, sä vietät aikaa hänen kanssaan, hän täyttää sua hengellä ja sä olet niin kuin Jumalan henkeä täynnä, sun pääs loistaa niin kuin 4000 wattinen lamppu ja niin kuin Mooses, joka tuli sieltä Horebin vuorelta, hänen päänsä loisti niin, että kansa juoksi karkuun häntä. Että sä loistat niin Kristusta, niin silloin sä ajattelet oikein, sä tahdot oikein, sä teet automaattisesti asiat oikein, koska henki ohjaa sua kaikessa. Tästä on kysymys. Nyt yksi tärkeä pointti on vielä roomalaiskirje 2.29. Tämä on erittäin tärkeä kohta. Tällä sanotaan näin. Sillä ei se ole juutalainen, joka vain ulkonaisesti on juutalainen. Eikä ympärileikkaus se, joka ulkonaisesti lihassa tapahtuu. Vaan se on juutalainen, joka sisällisesti on juutalainen. Ja oikea ympärileikkaus on sydämen ympärileikkaus hengessä, ei kirjaimessa. Hän saa kiitoksensa ei ihmisiltä, vaan Jumalalta. Tämä tarkoittaa sitä, ei pelkästään sitä, että... Tämä sanon toistepäin. Tämä tarkoittaa sitä, että koko sun vanha sielusi ja henkesi on leikattu irti nyt jo siitä uudesta sydämestä. Sun uusi sydämes on synnitön, puhdas ja vapaa Kristuksessa, mutta meidän vanha sydämemme on ihan yhtä syntinen kuin ennenkin. Ja sen takia sen pitää kuolla. Sen takia tarvitaan risti joka päivä. Mutta se on ympäri leikattu irti, se vanha, kokonaan uudesta. Niitä ei voi ollenkaan sekoittaa toisiinsa ja keskenään. Niin kuin ei lakia ja armoa voi sekoittaa ollenkaan keskenään. Niin kuin ei uutta viiniä ja vanhaa viiniä voi sekoittaa ollenkaan keskenään. Uusi viini kaadetaan uusiin leileihin. Ja vanha viini menee niihin vanhoihin leileihin. Laki virtaa vanhoihin leileihin. Jumalan armo ja evankeliumi virtaa uusiin leileihin. Sitten vielä yksi puuttuu. Nimittäin sinulla on myöskin uusi siunattu henki. Ja nyt tämä uusi siunattu henki sinussa aistii oikein. Kun sä tulet kokoukseen ja sä olet hengessä, sä olet hengen valtaama, sä oot pyhää henkeä täynnä, niin sä aistit oikein sen ilmapiirin automaattisesti. Wow, siellä on Jumalan henki paikalla. Pyhä hengen vaikutus on paikalla. Tämä ei ole aina välttämättä totta. Uskova voi myöskin harhautua, mennä pahasti harhaoppiin. Ja silloin, jos hän on harhautunut, niin ei se ole hengen mieli, eikä uusi henki, joka aistii, vaan se lihallinen henki, joka aistii. Vau, wow, Jehovan todistajien keskellä tai mormonien keskellä mahtava pyhähengen vaikutus. Se on mahtava pyhähengen vaikutus, ne ajattelee, ei ole. Siellä ei ole pyhähengen vaikutusta. Eikä myöskään sellaisessa opissa, missä vaan painotetaan rahaa, painotetaan menestystä, painotetaan surkeutta, kurjuutta, eikä ole tasapainoa. Julistukseen tarvitaan aina se tasapaino. Pitää olla molemmat. Laki ja armo. Laki lihaa varten, armo hengellistä uutta sisäistä ihmistä varten. Ja sen takia... Mennään vielä viimeisenä kohtana tänne ensimmäiseen korinttolaiskirjeen toiseen lukuun. Tämä on niin tärkeä. Täällä sanotaan näin.
minkä silmä ei ole nähnyt eikä korva kuullut, mikä ei ole ihmisen sydämeen noussut ja minkä Jumala on valmistanut niille, jotka häntä rakastavat, mutta meille Jumala on sen ilmoittanut henkensä kautta, sillä henki, Jumalan henki, nyt puhutaan Jumalan hengestä, tutkii kaikki Jumalan syvyydetkin. Mutta sitten siirrytään, Paavali siirtyy puhumaan ihmisen hengestä, sillä kuka ihminen tietää, mitä ihmisessä on, paitsi ihmisen henki, joka hänessä on. Samoin ei myös kukaan tiedä, mitä Jumalassa on, paitsi Jumalan henki. Mutta me emme ole saaneet maailman henkeä, vaan sen hengen, joka on Jumalasta, että tietäisimme, mitä Jumala on meille lahjoittanut. Nyt tällä sanotaan näin, ja 14. Luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on, sillä se on hänelle hullutus. Luonnollinen ihminen ei pysty hengellensä ammentamaan Jumalan hengestä mitään. Ei mitään. Paitsi aistimaan vähän omassa tunnossaan, minkä Jumala paljastaa. Ja sekin voi olla vääristynyt se oman tunnon sanoma. Mutta hengellinen ihminen sitä vastoin tutkiskelee kaiken. Henkensä kautta. Hengellinen ihminen on saanut uuden hengen, jolla pystyy aistimaan Jumalan hengen salaisuuksia. Ja ymmärtämään niitä uudella mielellään, hengen mielellään. Koska lihan mielellä näitä ei voi ymmärtää koskaan. Einsteinin älykkyysosamäärä ei riittänyt. Ei riittänyt. Ja ihminen ei omalla älyllään voi näitä ymmärtää. Tarvitaan aina Jumalan henki. Ja sen takia meidän täytyy oivaltaa tämä, että tämä henki, nyt sä olet saanut hengen, joka aistii oikein. Jos olet täynnä pyhää henkeä, aistit oikein. Jos olet täynnä pyhää henkeä, havainnoit koko ajan oikein. Ratkaisu on siinä, oletko täynnä pyhää henkeä. Se on avain koko ajan. Ja tästä tulee henkien erottamisen. Henkien erottaminen. Kaikilla uskovilla ei ole henkien erottamisen armolahjaa, mutta kaikki uskovat pystyy aistimaan asioita hengissä. Ja tämä on tärkeä asia oivaltaa. Tämä on ehdottomasti viimeinen ajatus, mutta tärkeä ajatus. Uskova on syntinen ja vanhurskas samaan aikaan. Samaan aikaan syntinen ja vanhurskas. Ja se on käsitettävissä vain sillä, kun me ymmärretään, että meissä on se vanha kolminaisuus, mutta meissä on myös uusi. Sä olet syntinen ja vanhurskas samaan aikaan. Ja sen takia meidän täytyy kantaa ristiä. Ja silti me ollaan myöskin rististä vapaita samaan aikaan. Mutta liha tarvii ristiinnaulita aina. Ja tärkeintä on kuitenkin se, että hengellä kuoletetaan ruumiin teot joka ikinen päivä. Aamen.